Tässä ajassa mun mielestä on ihan erityisen tärkeää se, että me saadaan lisättyä uskoa ja luottamusta tulevaisuuteen. Sitä tarvitsee meidän lapset ja nuoret. Mä olen itse syntynyt 1970 ja mä olen saanut elää mun lapsuuden ja nuoruuden hyvinvointivaltiossa. Ja mä toivon sitä näille nykyisille ja tuleville lapsille ja nuorille, että heilläkin olisi sellainen tunne, että heillä on mahdollisuus opiskella ja valmistua sellaiseen ammattiin, mitä he itse toivovat. Mä olen itse duunariperheestä. Mun äiti oli laitosapulainen, hän oli töissä vanhainkodissa ja mun isäni oli levyseppähitsaaja. Ja me asuttiin Hervannassa, meidän perheessä oli 3 tytärtä ja minäkin kuopuksena sitten sain valmistua yliopistosta ja musta tuli filosofian maisteri ja suomen kielen ja kirjallisuuden lehtori. Ja tämä oli ihan normaalia meille 70-luvulla syntyneille ja 80-luvullakin syntyneille. Sitten mä toivon myöskin tulevaisuuden uskoa ja sitä, että meidän nuoret ja nämä tässä siinä iässä olevat nuoret, jotka esimerkiksi haluaisivat perustaa perheen. Mä olen itse saanut 26-vuotiaana ensimmäisen lapseni ja sitten 2000-luvun alussa 2 poikaa vielä lisää. Ja mun ei tarvinnut onneksi koskaan miettiä sitä, että onko mulla varaa perustaa perhettä. Tiukkaa oli, mutta yhteiskunta piti huolen. Me selvittiin. Mulla on ollut todellakin onnea siinä, että mä olen saanut tarvittavia palveluita silloinkin, kun esimerkiksi jäin leskeksi 32-vuotiaana 3 pienen lapsen kanssa. Eli luottamusta siihen, että tilanteesta huolimatta niin elämä kantaa myöskin nuoria perheitä. Sitten mä toivon myöskin vähän, miten sitä nyt sanoisin, myöskin sitä uskoa ja luottamusta tulevaisuuteen meille keski-ikäisille. Me ollaan vielä työelämässä, meidän täytyy pysyä työkykyisinä, osa meistä on saattanut jo eläköityä, osalla meistä on vanhenevat vanhemmat, jotka tarvitsevat hoivaa ja meidän huolenpitoa. Ja sitten meillä saattaa olla myöskin sitä jälkikasvua, eli lapsenlapsia, jotka tarvitsevat isovanhempiaan avuksi. Ja jotta me keski-ikäiset, parhaassa työiässä olevat ihmiset jaksamme tehdä töitä, pitää tätä yhteiskuntaa pyörimässä, niin me tarvitaan niitä yhteiskunnan palveluita siihen, että meidän vanhuksista ja meidän lapsista ja meidän nuorista perheistä pidetään huoli, koska emme me keski-ikäiset pysty näitä kaikkia asioita niiden oman työelämän ohessa tekemään. Ja sitten mä toivon, että meillä on varaa pitää huolta meidän ikääntyvästä väestöstä. Mä olen itse saatellut jo tuon ilmaisiin omat vanhempani ja viime kesänä mä saattohoidin loppuun asti myöskin mun 93-vuotiaan kummitätini, tai siis olin siinä rinnalla loppuun asti. Ja tämä on ehdottomasti sellainen asia, mihin meidän täytyy myös kiinnittää huomiota, on se, että jokainen meistä ansaitsee arvokkaan päätöksen elämälleen. Nämä kaikki ikäryhmät. Se, että me oikeasti luodaan Suomesta sellainen paikka, missä jokaisella ihmisellä iästä huolimatta, sukupuolesta huolimatta, elämäntilanteesta huolimatta on hyvä ja turvallista elää.